uusi päivä, uudet kujeet, päivän eka ateria. Kello on ihan sikana jo. Mä nukuin taas aika myöhään, koska mä oon vaan niin väsynyt yhä, en oo tottunut tähän rutiiniin. Ja otin aamupalaksi, tässä on kanaa, kananmuna tossa päälle, ranskalaisia vähän maissia. Mä en tiedä mitä tää soossi on, mutta se näyttää aika hyvältä kans. Pistetään kanatesti. Tää tosiaan on äsken ihan kuumaa. Ja tää on vissiin kuuma tää metalli tässä. On kyllä hyvä. Ja tää oli joku 1200 jeniä, mikä on about 8 €. 8 € tästä on crazy, niinku oikeesti. Kun miettikää, että menette Suomesta tämmönen paikkaa. Tuli pakosti 15 €. No, tää on aika thick tää soos. Mitäkään tää on? Tää soisoossia taas. Oh no! En mun dippaa tän tänne. Taitaa olla. Vähän tikimpää, eiku siis nestemäisempää vaan kuin viimeksi. Mä sain viimeksi ottaa mäkkärissä oli soisoossia. Katsotaas minne mä olin tänään menossa. Mulla oli aikamoinen plääni, mutta mä en muista enää sitä. Ei tänään oikeesti ollut kauheasti pläänejä. Tänään oli aika chillipäivä. Joo, Dotonboriin menisin mennä tänään. Ja tosiaan mä kävin siellä jo aikaisemmin, mut musta tuntuu, että mä vaan en tehnyt mitään, kun mä olin niin eksynyt. Mä vahingossa menin sinne itse asiassa silloin toissapäivän vai eilen. Toissapäivän menin vahingossa sinne. No tänään mennään tarkoituksella. Siellä on kuulemma ihan sika hyviä ruokia. Ihan sika siistiä. No siellä oli aika siistiä, pakko myöntää. Mut me ei käy siellä ruuat kokonaan testaamatta, niin tänään mennään testaa ruokia. Sen takia mä otin myös vähän pienemmän aterian nyt, ettei tuu liian täyteen ennen kuin mennään sinne. Tästä on noin 1,2 kilometriä Dotonboriin. Dotonboriin, mitenkään sanotaan, en tiedä. Et ei oo ollenkaan paha matka. Ja mulla on ollut aika hyvät noin mun hotellien kautta hostellien sijainnit. Eka paikka oli ihan Shinsekain vieressä, niinku 50 metriä kirjaimellisesti ovesta ulos. Oli niinku siinä oikealla Shinsekaihin ihan sika lähellä. Siitä oli kans vähän lyhyempi matka Dotonboriin. Nyt on vähän pidempi matka, 1,2 kilometriä, ei oo paha matka. Mutta täällä on kyllä aika kylmä. Tää on niinku kylmin päivä, mitä mä nyt oon kokenut täällä Japanissa. Mulla on 2 kerrosta vaatteita ja tuntuu, että mulla on silti kylmä. Mut Dotonborissa on varmaan lämmin, kun on niin paljon porukkaa. Ja mä ajattelin syödä jotain tosi hyvää, tosi lämmittävää ja ihan vaan chillaa siellä. Kun mä en oikein, musta tuntui se eka päivä kun mä olin täällä, niin mä kävin siellä, mä olin niin väsynyt ja mä vaan niinku, vähän niinku eksyin, tai ei vähän niinku, vaan kirjaimellisesti eksyin sinne, että sattumalta menin sinne. Niin nyt mä haluan mennä sinne ja katsoa oikeista paikkoja ja nauttia ja ottaa sen kaiken sisään. Anime on tosiaan tosi iso juttu Japanissa, totta kai se on lähtöisin täältä. Ja meikä on iso anime-fani, tai ei ollut nuorempana vielä isompi, mutta nykyäänkin katon Solo Levelingia, no tällä hetkellä vaan sitä, mutta jotenkin anime vaan hittaa ja pakko kyllä itse käydä 2 kohteessa Japanissa, jotka liittyy animeen. Naruto Park on yksi niistä, mä en tiedä itse asiassa yhtään missä se on. Ja toinen, missä haluan käydä, on Akihabara. Se on niinku animen ydinkeskus, niin voisi sanoa, ainakin mun ymmärtääkseni. Ja se on Tokiossa, ja mä en ole vielä lähiaikoina menossa Tokioon, mutta kun mä menen sinne, se tulee ehdottomasti olemaan yksi paikoista, missä mä käyn ja teen videonkin siitä, let's go! Nyt tuoksuu joku hyvälle. Nyt tää saattaa olla se, missä me syödään. Tuoksuu niin hyvälle. Nyt ollaan Dotonborissa. Täällä on ihan törkeästi porukkaa. Ja tää on paljon isompi kuin mä ajattelin. Silloin ekan iltana mä kävin vaan niinku käytännössä yhdessä paikkaa siinä niin sanotulla pääkadulla. Ja mä tajusin, että tää jatkuu niinku tosi moneen suuntaan. Täällä on paljon tekemistä, paljon enemmän kuin mä ajattelin edes. Et kyllä täältä pakossa löytyy joku hyvä ruokapaikka. Ja illalla mä voin ottaa kuvia täältä. Mä sain itse asiassa varmaan parhaimman kuvan, mitä mä oon ikin ottanut justiinsa Shinsekaista. Niin mä yritän ottaa yhtä hyviä kuvia nyt jatkossa, kun laitoin standardit itselleni aika korkealle. Meikä vois nappaa KitKatteja. Alkaa vähän hiukomaa jo mahaa ja olkapäitä sattumaan tämän repun kantamisesta. Meikällä on kaikki kameratarvikkeet mukana, niin
painaa sen, mistä toi näyttää hyvältä. Mä en tiedä, jos on kaikki tämmöiset pallot. Onko se niinku... Tuossa lukee, että soy sauce citrus vinegar, mutta mä en tiedä mitä niissä on sisällä. Onko se tehnyt vaan taikinasta? Ei mitään tietoa. Ei nytkin tässä on vaikka kuinka moni eri palloja, mutta mä en tiedä mitä ne on. Täällä on crazy, kun paljon erilaisia palkintoja tuolla on. Noi Naruto-jutut näyttää ihan coolilta, pakko myöntää. Näytän mitä mä tsekkasin. Mut mä en halua voittaa tommosta, kun sit se vielä kauheasti tilaa mun matkalaukusta. Tää matka on vasta alkanut. Niin ei huvittais voittaa tommosta isoa laatikkoa, missä on niinku Itachi. Ja kantaa sitä koko lopun matkan. Kattokaas kukas komistus se siellä on. Oh, kääntyyks tää? Wow, it's me! Tää pelihalli, missä mä oon tällä hetkellä, on yli tuplasti isompi tai jopa 3 kertaa isompi kuin se eka, missä mä olin. Mä en tiedä kuinka monta teistä on kuullut tästä, mutta jos kysyy työntekijältä apua, laittaa sen palkinnon parempaan spottiin, niin ne auttaa sua. Ja se on aika nice. Jos peli on välillä aika vaikea voittaa. Tää kun kävelee, niin pakko myöntää, että tekee mieli itekin vähän pelata, vaikka mä en halua mitään pehmolelua. Mä haluan vaan pelata. Jos mä voittaisin, mä olisin yli surullisempi siitä, että mä vaan pelaisin. Ehkä mä pelaan sitten. Bro, miten tää jatkuu? Täällä on legit toinen ja 3. kerros. Oh my days. Mä luulen, että toi alakerta yksinään oli jo isompi kuin se aikaisempi. Mut täällä on 3 kerrosta. Mitä ihmettä? Ja täällä on ihan eri palkinnotkin. Ai, alkaa kamat painaa hemona. Ihan clean spotti. Napataan pari kuvaa, kun kerran täällä ollaan. Tai yritetään napata. Laitetaan meikän hullu setappi tähän. Ai. Kapau. Joo, tää siis painaa ihan törkeästi tää mun haipuri. Mä harkitsin vakavasti, että otanko mä tää edes mukaan koko reissulle, kun tää on 2-3 kiloa ja tätä kun kantaa repussa päivän tai edes pari tuntia, niin alkaa olemaan vähän tukalat paikat. Itse nyt tässä samalla venään vielä vähän pimeämpää. Tää näyttää tossa valossa, kun tässä on niin paljon valoja, mutta alkaa olla aika pimeetä pikkuhiljaa, niin testataan KitKat-testiin. Nää oli jotain orange KitKattei. Ai tässä ei oo roskista, voi vitsi, no ei voi mitään. Tää maksoi 210 jeniä tyyliin, eli joku, mitä viitin sanoa, euro 50, sovitaan niin. Damn. Minä on KitKattei, mut appelsiini. No hyviä. Mutta kaikki mitä mä oon syönyt on ollut hyvää. Mä en muista, että syönyt mitään pahaa vielä tähän mennessä. Arigato. Mulla oli raamenille. Ehkä optimaalinen valinta ei ollut valita sushi-paikkaa ja syödä siellä raamenia. Tässä on tämmönen sushi conveyor beltti. Mutta eiköhän täältäkin saa ihan solid raamenin. Mä tiedän, että mä en tuu enää sushi-paikkaan raamenille, vaan raamen-paikkaan raamenille ja sushi-paikkaan sushille. Tää liha tosiaan kellu puoliksi tässä keitossa, puoliksi ei. Ja se puoli, joka ei ollut tässä keitossa, on hän jääkylmää. En mä tiedä, onko se normaalia. Tommonen kuin raamen, mutta olettaisin, että ei oo yhtään normaalia. Ja liha ei ollut se paha osuus. Tää kananmuna oli äsken vielä ihan jäässä. Mä dippasin tätä tänne keittoon, että se ei ois niin kylmä. Se oli ihan jääkylmä. Mut muuten tää maistuu ihan hyvälle. Liemi, delicious. Nuudelit, delicious. Sienet hyviä. Mut joo, vähän kyllä lacking sellainen yleisellä tasolla. Jos tässä arvostatte, niin sellainen 7/10. Mä odotan, että tulee vielä paljon parempia raameneita vastaan, koska jos ei tuu, niin
Mä oon käynyt väärissä paikoissa. Tuntuu kyllä hyvältä, kun tuolla ulkona on niin kylmä. Niitä oikeesti lämmitti isosti. Mä tajusin tuossa lähtiessä, kun alun perin mä olisin mennä tuohon No Pork Rameniin, että mä menin siihen alakertaan ja se ei ollut, se oli Saka Sushi. Se oli sushi-paikka tosiaan. Niin yläpuolella oli se ramen paikka. Ja menin vahingossa väärään paikkaan, mutta tohon on kyllä pitkä jono. Tuossa on niinku portaat tohon asti, ei ole jono tohon asti. Et ois pitänyt jonottaa hetki, mut ois se varmaan ollut vörtti, kun toi on pelkkä ramen paikka, mut enkä mä saa vielä mahdollisuuksia ihan pelkille ramen paikoille loputtomasti. Nyt otetaan pari kuvaa, kun nyt on yöaika täältä ja sit sinun otetaan takas hotellille chillailemaan. Kyllä tää niinku yöaika näyttää paljon paremmalta, sama kuin Shinsegain kohdalla. Nää valot vaan niinku poppaa yöllä, vähän niinku mun hiukset tällä hetkellä. Jos te luulitte, että tää oli täynnä päivällä, niin olette ihan väärässä. Tää on ihan täynnä porukkaa tällä hetkellä. Tää on niinku vaikea kävellä välillä paikkoihin. Varsinkin toi aukio, missä on toi Running Man, mä en muista sen nimeä nyt, niin se on ihan täynnä porukkaa. Mutta tää onkin semmonen iso turistikohde. Niin se on ihan odotettavissa, mutta ihan cool nähdä, että mitä kaikkea täällä on näin illasta. Et kello ei se ole vielä paljon. Mä veikkaan, että vielä illemmalla. No en mä tiedä, ehkä tää ei oo semmonen mesta, missä on sillä biletystä tai vastaavaa, tai enemmän tämmönen turistimesta justiinsa. Mä olisin syödä vielä jotain ennen kuin menen takas hotellille. Ihan vaan sen takia, koska mä olisin tehdä töitä niin illalla ja jos tulee nälkä, niin on vaikea keskittyä. Mä otin tästä paikasta tommosia cheesy crunchy. Mä en tiedä mitä nääs oli. Mun on niiden nimet, crunchy cheese dumplings. Musta loppuun tuntuu, että nuo gyozat näytti paremmin nyt jälkikäteen, mutta on kyllä vaikea syödä tällä seisaaltaan, kun kädet täynnä kameroita. No niin, istutaan tohon hetkeksi. Teistetaan nää bad boyt. Oh. Musta on ne gyozat olisi ollut parempia. Ne ei virheen, näytti ehkä paremmin tällä jälkikäteen. Mä olin että juustoa, nyt tekee meille juustoa, niin ei mene sillä omaan top 10 täällä. Tää on niinku... Mä en syö niin montaa ruokaa vielä. Täällä on tosi yleisiä noin mustekalapallot. Mä en oo uskaltanut maistaa niitä vielä. Enkä mä jossain vaiheessa, näyttää niinku mustekala kuulostaa aika pelottavalta maulta. Kyllä mä jossain vaiheessa on pakko, mutta ei tällä vielä, ei vielä. Mä kerään rohkeutta siihen. Hey. Does have squid in it? Yes, it does. How does it taste? Amazing. It's part of the experience that you're gonna burn your tongue. I haven't get the courage yet to taste the squid balls. I'm scared. It looks good, but squid sounds scary. It's good, it's good. I'll do it someday. No, I just ate. Thank you. Young money, cash money. 45 €, 6600 jeniä. Let's go. Big bucks. Musta tuntuu, että mä koko ajan oon käyttämässä käteistä, koska täällä käytetään käteistä niin paljon. Niin pakko vaihtaa lisää käteistä. Mä en yhtään tiedä mikä on hyvä ratio. Jenin arvo on tällä hetkellä noin 154 yhteen euroon, niin tää kone maksoi nyt 146 yhteen euroon, niin mä en tiedä onko se hyvin vai huono. Musta tuntuu, että se on vähän huonosti, vähän alaspäin. Että voisi olla parempikin, kun ne vetää sit välistä muutenkin, mutta ei voi midis. Nyt on 6000 niin enemmän. Tällä hetkellä Nambassa menen tätä kautta hotellille, mutta mun on kyllä pakko tehdä yksi pysähdys tässä matkalla ja te saatatte arvata mikä se on. Tää on ollut mun mielessä siitä asti kun mä kävin tää. Tää on sama spotti, missä kävin 2 päivää sitten. Ja tää oli ihan huikea spotti. Tää on ollut koko ajan mun mielessä siitä lähteen ja mun oli pakko tulla lähteä tästä ennen kuin mä lähden tästä Shinsegain alueelta. Yksi parhaimpia ruokia, mitä mä oon syönyt mun elämän aikana. Ja ottaen huomioon, että ei olekaan tossa pienessä keittiössä, se oli niinku ihan mindblowing. Tää toimii sillä lailla, että sä laitat vaan nimen. Ja sä laitat vaan tähän mitä sä tilaat tähän lappuun. Ja sit se tulee hakemaan tämän lapun jossain vaiheessa ja tekee ne. Viimeksi oli kauhean jono, nyt ei ollut yhtään jonoa, kun kello ei ole vielä niin paljon, mikä on vielä parempi mulle. Ja tässä on pakko tilaa juomaa, joten mä otan kolan. Meikän safka on tässä ja tässä otetaan tää tikku. Ja tähän vaan tulille. Ja tosiaan tää on kypsennetty jo valmiiksi, mutta sit se vielä voi kypsentää. Ja kannattaakin kypsentää vielä enemmän. Ai. Mä en tiedä ymmärrätkö kun innoissaan mä oon tässä siis... Mä oon miettinyt tätä legit siitä asti kun mä kävin täällä. Legit siitä asti. Mä astun ovesta tulla, mä olisin voinut syödä enemmän. Jos pienetkin syö, nyt oli pakko tulla uudestaan. Vaikka mulla ei ollut nälkä enää. Mut mä oon koko ajan voinut tätä. Tää oli niin hyvää.
Helposti paras juttu, mitä mä oon syönyt Osakassa tähän mennessä. Niin hyvää. Ai että. Mikä on niinku... Kyllä kiitosta Jumalalta, kun tää on niin hyvä. Tääkin on niinku... Täällä ois kans chicken heart ja tommosia kanan sydäntä, mut mä en oo ihan niin rohkea vielä. Koska mä en oo ikinä syönyt tyyliin minkään eläimen sydäntä. Maksaa mä oon. Mut sydän kuulostaa aika extreme, vaikka ei nyt varmaan oikeesti edes oo extreme, mutta... Yksi tämmönen maksaa euron. Ihan sikahalpa. Tää on just tää Shinsekai-aluetta. Shinsekai on heti tossa tien toisella puolella. Niin hinnasto verrattuna Shinsekaihin on paljon halvempi. Ja veikkaan, että aika normaali hintatason muuhun verrattuna. Meikän beefit tuli kanssa. Tosiaan beef filet mignon oli loppunut. Niin mä otin 2 beef roundia. Mä en tiedä mitä se round meinaa tarkalleen. Ja sit oli ribsei 1. Se filet mignon oli kyllä bangeri. Niin toivotaan, että nää on nyt hyviä. Mä uskon, että nää on, koska nää kaikki on ollut niin hyviä oikeesti. Siis mä oikeesti, oh my god. Mulla tuntuu pahalta ihmiset, jotka kävelee tästä ohi, eikä ikinä oo syönyt tästä. Siis musta tuntuu, että jos mä tietäisin, että mä oon kävellyt tästä ohi, kun mä oon ollut Osakassa, ja en ois käynyt tässä, niin mun elämä olisi niinku pilalla, mä katuisin sitä ikuisesti. Me käytettiin viimeksi tippiä jonkun euron, mä en myöskään oo varmaan vieläkään, että onks tippaaminen ok Japanissa vai ei, mut nyt mä en tiedä pitäis paljon tää maksaa, tää oli varmaan joku 1500 jeniä, et about 10. Tosi vörtti, niinku ihan sika hyvää. Tää on puhuttu, kun tuossa menee junan kanssa vierestä. Hotellilla. Nyt meikän plääni lämpimään suihkuun. Katsomaan, missä mä yön huomenna ja nukkumaan. Mulla ei oo yöpaikkaa huomiseksi. Mä ajattelin, että seuraava yöpaikka on ehdottomasti Osaka Castlen läheltä. Sitten siinä on aika muutakin nähtävyyttä, niin sitten 3 päivää olisi aika optimaalinen mun mielestä. Niin ehtii käymään kaikissa niissä nähtävyyksissä siinä 3 päivän aikana. Ja sitten siitä, no katsotaan mihin mennään siitä. Toi juna on niin äänekäs. Se on heti tosta seinän takan. Tuntuu, että se olisi niinku mun unissa. Mä heräsin yli 7 ja koko ajan kuuluu tydyn, kun juna vetää ja junaraiteita. Ihan sikainottava ääni. Ja tosi äänekäs. Niinku illasin se ei oo paha, koska mä oon mennyt niin myöhään nukkumaan. Mut aamulla se on niinku molempina aamulla nyt niinku herättänyt mut ai että. HSL voisi ottaa mallia tästä 190 jeniä, eikä joku euro, ja mä sanoisin 30 senttiä. Tämänhetkinen suunta, Namba, johonkin syömään, tekis mielellään raamenia. Pitää katsoa, mihin mä päädyn loppujen lopuksi. Porukka myös väittää, että metrot täällä on vaikeita, mutta veikkaan se on oikeesti vasta Tokiossa, että Osakan metro varmaan aika yksinkertainen verrattuna Tokion metroon. Ei oo mitään tietoa, onko täällä metroasemilla hissejä vai ei, mutta nää matkalaukut kyllä painaa. Ehkä mä voin yrittää etsiä hissin, mutta eikä kyllä ole ylhäällä. Tää on hyvä treeni, kun en oo käynyt salilla vielä kertaakaan täällä, niin saahan tää jotain lihaskuntoa. Sikamuva tyyppi otti mun matkalaukun, mutta tulin ravintolaa. Tulin myös korjaamaan mun eilisen virheen, että menin susipaikan sijaan nyt oikeesti raamen paikkaan tilaamaan raamenia. Mun linssi on ihan vedessä, kun tuotaan vettä. Ai. Tää on tämmönen laite, perussetit. Mä otan kolaan, mulla on kauhea kolahimmo nyt. Ihan kuultais on tämmönen sheet, mihin voi kustomoida sen. Tää sit maksaa extraa. Haluatko sen mediumina, softina, haluatko siihen vaikka valkosipulia. Mä en tiedä mitä richness tarkalleen meinaa, extra rich. Varmaan otetaan rich. Suorittelee mediumina, otetaan rich. Siis täällä voi tilaa puhumatta. Näin lapulla voi kommunikoida kans. Tää tyyppi käy tässä välillä. Sen kasvoja ei näy ja se droppaa sulle sun ruuan pikkuhiljaa vissiin. Unboxataan.
Nyt näyttää siltä, että mä otin nyt ekalta raamen paikalta. Täällä on myös ravintolassa jokaisessa tarjotaan tämmönen käsipyyhe, mitä käyttää ainakin ennen ja myös varmaan jälkeenkin. Jälkeenkin safkaan. Tässä on tikut. Yes sir. Taas mun tikku täällä toksin kehittynyt pikkuhiljaa. Oli niin kuumaa, että mä en nyt pysty edes maistaa sitä vielä. Tää on hemo ahas paikka syyä. Mut voisin kuvitella, että on aika hyvä just, jos sä vaan syöt ja kuvaa jotain YouTube-videoa. Niin helpottais mukavasti. Se on siellä semmonen koppi. Koppi tässä on niin kuin... Tässä on 8 koppia repissä. Eli tänne mahtuu 16 tyyppiä aika lailla samaan aikaan syömään. Mut mun mielestä se tekee osa tätä kokemusta tää setappi. Tää kananmuna tässä on semifraaka. Mä vaan... Pysytään kuumaa usein. Tää kananmuna varmaan ei oo niin kuuma. Lihatesti. Siis tää on yllättävän tulista, koska mun nenä alkoi vuotaa tästä niinku tulisuudesta, vaikka tää ei oo mun mielestä niinku maultaan tulista, mutta mun keho reagoi sillain. Siis tää on niin täyttävä. Mä oon syönyt tästä yli puolet. Musta tuntuu, että mä oon ihan done. Tää oli kyllä täyttävin ateria, mitä mä oon syönyt koko reissun aikana tähän mennessä. Mä vielä mietin, että mä ottaisin Noodle Refillin, kun mä tulin tänne. Arigato. Tuli ihan naiset. Siinä oli matkalaukunpitopalvelu, kun muuten onnistuisin ahtaassa vaan matkalaukunkaan. Hotelliin pääsee kello 16 eteenpäin. Eli 4 tunnin päästä. Ja tän päivän tavoite mun tulee olemaan, että saan tän videon valmiiksi. Se on 6 tuntia aikaa ennen mun julkaisuaikaa. Sitten mä mun IG-postauksen valmiiksi hyvissä ajoin. Ja TikTokit mä tein jo valmiiksi. Et pitäis katsoa minkälainen työjakauma tästä tulee reissun päällä. Et tavoite olisi varmaan 4 päivää viikosta kuvaa videoita. Päivän viikosta vaan chillaa, tekee omia juttuja. Ja 2 päivää viikosta menee sitten töihin ja editointiin pääosin justiinsa. Et vaikein osuus tässä on se, että mä en oo ikin käyttänyt MacBookia. Ja mä oon huomannut nyt jo, että se ei ole vaikea oppia, mutta se on työläs oppia. Ne jutut, mitä niinku, mä oon ihan random juttuja nyt opetellut, vaikka jotain äänen äänittämistä. Ja mä en yhtään tiedä, missä nappi on. Tai joku screen recordaaminen. Mä en yhtään tiedä, miten screen recordataan. Mulla ei ole mitään tietoa. Mun piti oppia ne kaikki. Et ne ei oo vaikeita, mun on työläitä. Käytännössä oppii uusi editointialusta ihan nollasta. Mut kyllä se niinku tulee aika luonnosta, kun on editoinut aikaisemmin niin paljon. Me voidaan välipalas pari gyosaa. No niitä, mitä mä eilen on ehkä ottaa niiden juustojuttujen sijaan, mutta eiköhän ne nytkin hittaa yhtä kovaa. Alkaa töissä. Heistestiin. Jos nää on ääs, niin mulla ei ole vettä tai mitään, mutta nää näyttää ihan sikahyviltä. Mä en itse asiassa tiedä, mitä näissä on, mutta you know. Rapeita ainakin. Ei se jotain lihaa ja kasviksia, mä en tiedä näettekö täällä. Täällä vesisateessa. Tuo linssi on vähän sumea, mutta onko toi niinku lanttua? Ei lanttua, vaan jotain kaalia siis. Mä tykkään kauheasti kasviksista, niin sen takia mä en oo suuri fani. Voin sanoa, että mun mielestä vähän ylihypetettyä TikTokissa, ja mä oon nähnyt. Okei, mä saatoin olla alkuun vähän liian julma. Nyt kun mä oon nyt koko pakkauksen, niin pakko meiltä oli nää aika hyviä sittenkin. Et jotenkin ne hittas, vaikka mä en tykännyt ehkä. No se kaalikin vai mitä toi olikaan, niin sopi siihen tosi hyvin. Mä sanoin, että en tykännyt, mutta oikeesti oli hyvää. Niin oliko se edes kaalia? Ei välttämättä, varmaan sipulia. Siinä on kaikenlaisia kasviksia siellä. Jälkisruuaksi KitKat. Tää on mulle vika. Nää on ihan sikahyviä. Nää on nekin ostaa toisen pakkauksen näitä. Tässä kaupassa on tyyli Insane Slotti. Yes sir, tohon Dorin taululle. Tää on kyllä
salainen. 147 jeniä jokaista euroa kohti. Tää on paras diili, mitä mä oon saanut täällä ollessa, joten otetaan se 5880 jeniä. Mä en ole ihan varma, että onko tää niin kun... Mä oletan, että tää on enemmän keskustassa, koska tää alue näyttää paljon uudemmalta kuin se alue, missä mä olin aikaisemminkin. Ja mun mielestä siinä ei ole mitään vikaa, se on itse asiassa tosi mukava alue. Tykkäin siitä Shinsekai-alueesta. No nyt me ollaan enemmän Osaka Castle alueella, jos se on keskustaa. Mä en oo tarkistanut ollenkaan. Se on niinku koko ajan liikennevalo, niinku koko ajan tämmönen spotti, missä on yhdet liikennevalot. Ihan koko ajan. Pitää venää 5 minuuttia, no ei 5 minuuttia, mutta sillä 2 minuuttia, että nää vaihtuu. Et tosi hitaasti vaihtuu nämä valot Japanissa, mikä on niinku musta crazy work. No ei nyt ole niin paha oikeesti. Mutta on hullu, että porukka piti uskalla niinku ylittää tätä tässä. Vai siitä voi olla 3 vuoden vankeuden, jos ylität tän tien tässä. Täällä on Krispy Kreme. Oh my days. Oh my days. Meikän on pakko mennä joku päivä Krispy Kremeen. Siitä tulee mun päivän ateria, siitä tulee mun pääruoka. Oh my days. Mä en tiennyt, että täällä on semmoista. Mä en nyt ole miettinyt donitseja ollenkaan. Nyt mun pitää tässä tsekkaa, onko täällä muitakin donitsepaikkoja. Tää maksoi 22 000 jeniä, mikä on noin 140 €, tyyli täsmälleen 140 €. Ja se meinaa, että tää on mun kallein hotelli tähän mennessä, 35 € yö. Mut mä myönnän, että tää näytti ihan sikahyviltä niissä kuvissa. Niin mun odotukset on aika korkealla. Noniin, don't let me down, don't let me down. Don't let me down. Okei. No. Sanotaanko näin, että ei näytä ihan siltä, mitä näytti niissä kuvissa. Katsotaan vielä tää kylppärä. Perussetit. Täällä on kaikkia kylpyä, mä en tiedä. Mä kai hotelleissa muutenkin tyyliä ainoa. Joo, tää näytti kyllä paremmalta niissä kuvissa, mutta joo, mä voin laittaa teille näytölle kuvia, niin näette mitä mä meinaan. 140 €, tää oli 154 €, koska Bookingissa tulee sillä lailla, joissain paikoissa se hinta sisältää sen veron ja lisämaksut, mutta joissain paikoissa se ei sisällä veroa eikä lisämaksuja, niin sen tuli päälle vielä yli verot. Se meinaa, että tää oli joku 38,5 tai sinne päin euroa yö. Ja meikän budjetti tosiaan per paikka Osakassa, koska Tokiossa on paljon kalliimpaa, mutta Osakassa olisi hyvä olla alle 35 €. Se on ollut se mun tavoite aina. Ja nyt se oli vähän yli sen, mutta viimeksi mä olin se 22 € yö. Niin se tavallaan balansoitu, että oli nyt vähän kalliimpi. Mutta tavoitteena kuitenkin pysyy siinä alle 35 €. Optimaali olisiko alle 30 €, koska mä oon laskenut sen sillä lailla, jos maksoin vuokraa, en tiedä mikä toi ääni oli, vuokraa 900 € kuussa Helsingissä, niin jos mä käytän 30 päivän ajan joka päivä 30 €, että mä yövyn jossain, niin se on 900 € kuukaudessa ja se on saman verran kuin mun vuokra olisi ollut Helsingissä. Niin mä tavallaan säästän siinä, tai siis se raami, minkä mä olin käyttänyt Helsingissä, menee tähän matkustamiseen. Niin tavoite on, että se pysyy alle 30, tai se on se optimaalinen tilanne. Mutta esim. Vaikka just hostellit, missä on vaikka useampi sänky, niin ne menee pari yötä. Mä oon ollut kerran mun mielestä Budapestissa, mä olin 3 yötä, ja 3 yötä oli liikaa, 2 yötä olisi mennyt, mutta 3 yötä olisi niinku, tuntui, että oli ihan liikaa, ei millään niinku viihy siellä. Et kun siellä on 6 eri tyyppiä lisäksi, tai riippuu paikasta, ja se on tosi epähygienistä, kun ne porukka on niin epäsiistejä. Ainakin mun mielestä mulla on korkeat siisteysstandardit ja kaikkea tommosta, niin pari yötä menee, mutta sitä pidempään ei mene. Ja tänäänkin oli halvin hostelli tommonen, missä oli useampi yösiä, 15 € yö. Ja se paikka, missä mä olin äsken yötä viime yönä, oli 22 € yö. Niin minun maksan 7 € omasta rauhasta, kun en maksa sitä. Mut sit taas jos joku kapsuli hotelli, niin se on yksi vaihtoehto, mitä mä oon miettinyt kanssa. Että se ehkä olisi niin paha, mutta siinäkin on kuitenkin se jaettu yhteinen tila. Vaikka olisikin semmoinen oma kapseli, joo. Niin pitää vähän miettiä näitä vaihtoehtoja. Jos tää video saa 1000 tykkäystä, niin ehkä meillä on budjettia mennä
40 € maksavaan huoneeseen. Se on aika crazy, miettikää sitä. Kattokaa mihin tää ovi vie. Do you know any good restaurants near here? Here, Yeah. you like Japanese food? Ja tosi iltaisin käynyt vasta syömässä. Kello on nyt 10 kohta. Mä olin käydä sillä just aikaisemmin päivällä syömässä. Mut en tiedä, jotenkin en saa aikaisemmin. Musta tuntuu, että aamupäivästä 10-12 aikaa tosi moni paikka on vielä kiinni. Koska, en mä tiedä miksi, mutta Suomessakin mun mielestä monet paikat on kiinni. Koska ei porukka käy niin aikaisin syömässä. Mut pitää vaan jotenkin, en mä tiedä, kyllä tää on toiminut, niin en mä tiedä miksi mä tavallaan muokkaisin sitä. Ja täällä on tosi usein just myöhään nuo paikat aukeaa. Jotkut menee 10 kiinni, mutta mun menee vasta 12 kiinni. Tätä paikkaa toi kaunis nainen tossa asiakaspalvelussa ehdotti. Mä en tiedä, ehdottiko sitä sen takia, että on tässä vastapäätä, vai sen takia, että se tykkää tästä. Mut tässä kyllä on. Onks toi fried chicken? Fried chicken! Vois itse asiassa ottaa melkein fried chicken. Ehkä inhottavin juttu tulee syömään on, että ei oo englanninkielistä menua. Onneksi nykyään teknologia auttaa sen verran ottaa vaan kuvan tästä ja se kääntää sen sulle, mut on silti vähän niinku inconvenience, ettei osaa paikallista kieltä. Chicken? Chicken. To cola. To miso. Miso. Tää maksoo 780 jeniä. Näyttää ihan solidilta. 780 jeniä 5 €. Onko se 5 €? Vaan 5 €. Tässä ei oo kauheasti kanaa. Damn. Mä en tiedä mitä tää jauhe tässä on. Nyt testataan. Yllättävän hyvää. Mä en tiedä mitä paljon tää pikkulautanen on. Mä en tiedä tuokse vielä jotain mulle vai mikä keissi, mut oli ihan hyvä safka. Meikin suuntaan nyt suoraan vaan hotellille, mikä on tosiaan tossa. Ja sitten nukkumaan. Huomenna meillä on aktiviteetteja. Mennään. No näette sitten seuraavassa videossa. Tusikaa itteenne ja voi saavuttaa ihan mitä vaan. Let's go!